No niin, tässä voi lähettää. Ja täällä ollaan pienessä aamukosteudessa. On vähän niin kuin sateinen semmoinen tihku. Ei nyt sada, mutta ei mitään. Eilen oli hyvät salireenit ja nyt menen suunnittelemaan reissuja ja ruokailemaan. Ruokaa olisi jääkaapissa ihan täynnä. Siinä oli kun Pirisen Lauri. Lauri olisi istumassa ollut. Morjesta. Ja tämmöistä se on tämä. Siellä netti aukesi, mutta ei auennut mikään vielä. Netti aukesi, mutta sepä ei aukassu vielä kuitenkaan. Ilta-Sanomaan, mutta Pari Faat ja Skatman, se on laulu, niin se on ihan riittäviin. Sateisen liukas tämä keli, niin ei tässä murheita, kun vilkastaa veikkaukset taas ja otetaan tuossa rosurit mahdollisesti Gibraltarin matka. Sekin on mahdollista. Nyt on nämä ilmat semmoisia, että ei ole pussissa kuuma istua, vaikka on seisospussikkin sitten, että kyllä minä käyn kahtomassa tuossa tilannetta, että mitä se on. Täällä on nämä omat köörit, kalja ja muut köörit ja punasta vasten männää ihan täysillä. Mutta ei mitään. Siitä on vaan hyökätään raahassa. Nyt lähden minä vasta vihreälle. Minä olen yhden kerran mennyt ja alle täällä ja ei lähelläkään vielä, mutta melkein kuitenkin jonkun verran. Ja tässä ei ole turistilla niin kiire tuonne, ei duunia enää. Mutta elämässä on mielipiteitä ja mulla on suomalaisuus. Kyllä se kun tätä meininkiä katsoo, niin tämä on hullu mylly.